Subscribe. Kengruon pussieläin. Sen ravintoon kuuluvat ruohot, lehdet ja juuret. Kenguruilla nykyaikana ei ole juuri muita luonnollisia vihollisia kuin dingo. Kun kengru liikkuu, se liikkuu pomppien. Se on kengrutyyri. Se on kengurutyyli. I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth and it's Maui. I check the bitch like I'm Mari. Sorry, bitch, I don't say sorry. Look at my